Terve. Luit aivan oikein. Kyllä, etsitään nimittäin navettaa. Mutta nyt etsitään sellaista navettaa, minne minä saisin tulla kameroideni kuvailemaan. Elikkäs tosiaan sellainen navetta, minne minä saisin tulla kameroideni. Vaikkapa aamunavetan tai iltanavetan tekemään. Tarkoitus olisi sellainen, että kuvailen sitä meininkiä siellä navetassa ja samalla voin osallistua itsekin vähän siihen työntekoon auttavana osapuolena, mikäli niin sovitaan. Mutta se mitä mä etsin on oikeastaan parsinavetta taikka pieni pihatto. Ja olen biodynaamisen tuotannon kannalla, joten eläimien tulisi saada pitää omat sarvensa ja niiden tulisi kesällä laiduntaa. Siinä ovat kaksi kriteeriä, mitkä täytyisi täyttyä tässä hommassa. Tulen tilalle joko aamu- tai iltanavettaan, kuinka vaan sovimme, ja kuvailen sitä toimintaa siellä. Ei mitään sen ihmeempää, ja mielellään haastattelisin myös tilan väkeä. Ja mistä haen tilaa, niin mielellään noin 100 kilometrin säteeltä Lappajärvestä katsottuna, mutta pidemmällekin voin tulla, mikäli käytännön järjestelyt sitten sovitaan erikseen. Mutta niin lähtökohtaisesti tästä noin 100 kilometrin säteeltä Lappajärveä, ei nyt ole niin nuukaa, mutta kuitenkin niin kuin sanotaan semmoisen ajomatkan päästä, että jos vaikka aamuksi tulee, niin kannattaa vielä lähteä ajamaan. Ja jos sinulla on tällainen tila tai tiedät, missä tällainen tila voisi olla, niin laita mulle sähköpostia juho-pekka@hotmail.com. juho-pekka@hotmail.com tai laita viestiä vaikkapa Facebookissa tai Instagramissa, ihan kuinka vaan. Ja olen kiitollinen jo tässä vaiheessa mahdollisista yhteydenotoista. Ja tosiaan en hae mitään sellaisia eläintehtaita, missä robotit lypsää lehmiä satoja, vaan nyt haetaan semmoista idyllistä pientä tilaa, missä niin kun tehdään itse vielä työt ja missä jokainen eläin saa varmasti yksityiskohtaista, yksilökohtaista hoitoa ja ennen kaikkea sitä huomiota. Sellaista tilaa haetaan. Videon pohjimmainen idea on siinä, että saadaan ihmisille tietouteen sitä, että miten se ruoka tulee sieltä maalta, miten se maito, leipä, liha, miten se tulee sieltä maalta, miten sitä niin kuin tuotetaan ja minkälainen se prosessi on ennen kuin se on maitopurkissa sitten kaupahyllyllä. Ja tässä nyt nimenomaan on roolissa se tuottaja, ei meijeriporras kuitenkaan, vaan tuottaja. Se kiinnostaa ihmisiä kovin paljon ruoan, niin kuin mistä se lähtee ja miten sitä tuotetaan ja niin edelleen. Se kiinnostaa ihmisiä todella paljon ja haluaisin sen takia tuoda tätä asiaa täällä ilmi ja haluaisin kanavalleni sellaisen videon, missä tämä kaikki näkyy selvästi ja avoimesti. Olen vilpittömästi liikenteessä kuitenkin, ei mitään hätää ja tosiaan voin tulla käymään tilalla vaikka ennen varsinaista kuvauspäivääkin. Voidaan keskustella asioista, voidaan katsoa mitä kuvaillaan ja niin päin pois, niin ei ole sitten epäselvyyttä, kun tulen kameroineni paikalle. Mutta jos sinulla on tällainen paikka, missä voisi kuvata, tai tiedät paikan, missä voisi kuvata pieni navetta tai pieni maitotila, niin ota yhteyttä juho-pekka@hotmail.com tai muiden sosiaalisten medioiden kautta. Ja tätä videota saa sitten jakaakin. Ja tästä videosta ei ole tarkoitus tulla mikään vastakkainasettelu mitään ketään tai mitään toisiaan kohti, vaan tämä on, minä haluan sellaisen tilan, minkä minä äsken luettelin, ja sellaiselle tilalle haluan tulla kuvaamaan. Elikkä siinä ei ole sen ihmeempää. Minun mielestä noita nykyaikaisia navetoita näytetään aika paljon niin kuin täällä YouTubessakin, mikä on sinänsä ihan hyväkin asia. Mutta haluaisin myös nähdä sitä toista puolta, eli sitä vähän pienempää tuotantoa. Sekin on yhtä tärkeä, se on vähintään yhtä tärkeä kuin nämä isot. Ottakaa se huomioon.
puhutaan kuitenkin huoltovarmuudesta. Meidän Suomen maa on pieni, muistakaa se. Mutta ei mitään, tosiaan ottakaa yhteyttä, jos näin on, ja niin jakakaa videota eteenpäin, niin saadaan meille semmoinen maatila, minne saisin mennä kuvaamaan. Ja kiitoksia jo etukäteen kaikille.